Koronakriisi ja siitä toipuminen voi vaikuttaa meihin monella tavalla. Fyysisesti, taloudellisesti, sosiaalisesti ja psyykkisesti. Ahdistus ja pelko ovat normaaleja, luonnollisia reaktioita missä tahansa tilanteessa, johon liittyy vaaraa ja epävarmuutta. On helppo jumittua murehtimaan ja vatvomaan asioita, joihin ei todellisuudessa voi itse edes vaikuttaa. Mieli voi maalata uhkakuvia tulevasta, kuten siitä, miten koronavirus saattaa vaikuttaa omaan tai läheistesi elämään, yhteiskuntaamme tai koko maailmaan, ja mitä siitä taas voi seurata. Vaikka onkin täysin luonnollista imeytyä kiinni näihin ajatuksiin ja huoliin, se ei ole kovin hyödyllistä tai edistä tilanteen ratkaisua. Itse asiassa, mitä enemmän keskitymme sellaisiin asioihin, jotka eivät ole hallinnassamme, sitä toivottomampi ja ahdistuneempi olo meillä todennäköisesti on. Hyödyllisintä, mitä voit koronakriisin aikana tehdä, on keskittyä niihin asioihin, joihin voit vaikuttaa. Et voi hallita tai kontrolloida, mitä tulevaisuudessa tapahtuu. Et voi kontrolloida koronavirusta, rajoitusten purkamisten vaikutuksia, muiden ihmisten käyttäytymistä, maailman taloutta tai sitä, miten hallituksemme toimii ja selviytyy tämän kriisin keskellä. Et voi myöskään maagisesti kontrolloida tunteitasi, kuten poistaa pelon ja ahdistuksen tunteita. Mutta voit vaikuttaa siihen, mitä teet, tässä ja nyt. Ja se onkin kaikkein tärkeintä. Se, mitä valitset tehdä juuri nyt, voi vaikuttaa merkittävästi paitsi sinuun itseesi, myös läheisiisi ja laajemmin kaikkiin ympärilläsi oleviin ihmisiin. Todellisuudessa meillä kaikilla on paljon enemmän valtaa käytökseemme ja tekoihimme kuin ajatuksiin tai tunteisiin. Kriisin keskellä ensimmäinen tavoite on ottaa vastuuta omasta toiminnastamme tässä ja nyt. Tähän sisältyy se, miten toimimme oman sisäisen maailmamme, eli hankalien ajatusten ja tunteiden kanssa, sekä se, miten toimimme ulkomaailmassa ja suhteessa muihin ihmisiin.